Moi! Tähän tämän päivän video. Musta tuntuu, että tää on mun tyhmin, kauhein, siis aivan idiotein ideo tai videon idea ikinä. Mutta sen takia, kun mä oon nyt tehnyt viime vuoden suosikkituotteista videon, niin mä halusin kertoa mun viime vuoden tavallaan inhokkituotteita. Mutta sitten mä ajattelen sitä, että haluan mä tehdä videon, jossa mä ainoastaan vaan haukun meikkejä. Että ainoastaan vaan otan tuotteen on se, että tää on surkea, en tykännyt tästä, seuraa, bla bla bla. Jotenkin se vaikutti mun mielestä tosi negatiiviselta ja tylsältä. Niin sen takia mä keksin, että mä haluan tehdä tämän videon sillä lailla, että mä testaan mun viime vuoden inhokituotteita kasvoille. Siis kaikkia tuotteita, mistä mä en tykännyt viime vuonna, niin teen niillä mun koko meikin. Okei, se kuulostaa tosi idiotilta idealta, mutta mä ajattelin, että jos ei mitään muuta, niin se on ainakin hauskempi. Siinä saa enemmän informaatiota ja mä vielä saan semmoisen yhden tilaisuuden. Tavallaan niin katsoa, tykkäänkö mä niistä tuotteista sittenkin vai oikeasti vihaanko mä niitä tuotteita yhä. Ja jos joku tuote tulee tälle mun inhokit-listalle, niin se ei todellakaan tarkoita, että se on joku huono, surkea tuote, vaan se ei vaan jostakin syystä toiminut mulle. Ja joku näistä tuotteista ei edes ole varsinaisesti niin kuin munkaan mielestä surkeita tuotteita. Ne on vaan tuotteita, mistä mä en tykännyt, mikä aiheutti mulle pettymyksen, mikä ei toiminut mulle ollenkaan. Mutta jos siis haluat nähdä mut testaamassa mun viime vuoden inhokituotteita ja tekemällä mun koko meikin niillä tuotteilla, niin jatka katsomista. Mä tietenkin aloitan ihan pohjustuksella ja mulla on kaksi primeria, mistä mä en tykännyt. Eli ensimmäinen on Urban Decay Quick Fix Priming Spray ja toinen on Catrice Light Correcting Serum Primer ja tää on sävyssä Candlelight. Mä ajattelin eka kokeilla tätä Urban Decay primeria ja tää on siis tämmönen niin suihkutettava spray primer ja mä vihaan tätä tämän tuoksun takia. Siis mä voin ekana levittää tätä ja sitten kuvailla tämän tuoksua. Siis oikeesti aluksi mulla oli semmonen fiilis, no hei, ei tää olekaan niin paha, en tiedä näkyykö se, mutta mä olin silleen, sitten tää kookoshaju tuli oikeesti ihan hulluna. Mut siis tää tuoksuu kookokselle, mä en tykkää siitä, varsinkin tämmössä nesteessä, mitä laittaa kasvoille. Tätä on tosi hankala levittää oikea määrä, niin kuin huomasikin, niin en mä tiedä milloin mä oon levittänyt tätä tarpeeksi. Musta tuntuu vieläkin, että onko mä oikeasti edes pohjustanut kasvoja. Ehkä semmosille, joita ei häiritse tuoksut, jotka tykkää tosi nopeasta primerilevityksestä, kosteuttavasta primerista, niin ehkä tää sitten voisi toimia, mutta mä en siedä tätä primeria ollenkaan. Sitten tää Catricen primer, niin mä en tykkää tästä monesta syystä. Ja tää on siis tämmönen dropper juttu, mikä on mennyt rikki. Siitäkään mä en tykkää, mun mielestä nää ei vissiin kauhean hyvin toimi. Tai siis tästä ei vaan tuu mitään. Mä nyt näköjään sitten vaan otan tätä tällä ja pyyhin tätä tähän kädelle. Mä oon tätä pari kertaa käyttänyt primerina ja ekan kerran kun mä tätä laitoin, niin mä olin aluksi aivan yllättynyt siitä, että hei, tää näyttääkin tosi kivalta. Mutta sen takia tässä on semmoista valoa taittavaa, vähän glitter viimeistelyä, niin tää ei näytä mun iholla älyttömän hyvältä, koska mulla on isoja ihovuokosia, finniarpia, siis punaisuutta kaikkea. Negatiivista iholla, niin en mä tykkää primerista, mikä korostaa sitä. Mun mielestä, no ei tää huonolta näytä, varsinkaan tälleen kaukaa kattoo, mutta ei tää näytä hirveän hyvältäkään. Se vaan korostaa mun ihon tekstuuria ja virheitä. Ja en mä oo huomannut, että tää myöskään pohjustaa mun ihoa kauhean hyvin, eli ei tee ihoa hirveän paljon kosteammaksi, mut sitten ei myöskään täytä mitään ihohuokosia tai mitään semmoista tasolta ihoa, että tää ehkä enemmän tuo vaan kuulautta ja niin, kuulautta kasvoille. Jos haluaa semmoista, niin sitten tää voisi olla hyvä, mutta mä tarvin enemmänkin primerista kuin vaan kuulautta. Ja musta tuntuu, että tää teki mun kasvoille jotenkin tosi valkean tai valkoisen näköisen lopputuloksen. Mä vaikutan semmoilta vaalealta kuulalta kummitukselta. Sitten meikkivoiteisiin, ja no tää ei oo ollenkaan meikkivoide, mutta mä oon tosi paljon vihannut tätä Miss Beauty Londonin PP
Beauty Face -voidetta. Ja mä en tykännyt tästä sen takia, koska tää on oikeasti tosi outo tuote. Siis tässä lukee, että BB, eli voi saada, että olisi ihan BB-voide, mutta tää tuntuu enemmän semmoisen sävylliseltä päivävoiteelta. Sen lisäksi tää vähän vuotaa, tää tuupi, tai mulla ainakin aina vuotaa tää. Ja jos näkee, niin tässä jo on tämmönen vaalea keltainen sävy. Ja sitten kun tää alkaa tälleen häivyttää kädellä, niin se ihan kivasti tasottuu. Mutta en mä tiedä, se tuntuu, että se vaan hävisi. Tuntuu, että ei tää kauheasti peittänyt mitään. Kaikki mun suonet näkyy tuolla vielä. Ja sitten tässä on tosi outo tuoksu, semmonen ihmeellinen kemikaalinen rasvatuoksu. Ehkä jos olisi tosi täydellinen iho, niin tämä voisi riittää peittää. Niin riittää, että tämä peittäisi jotain, mutta mun iholle tämä ei yhtään toiminut. Enkä mä haluaisi käyttää tätä vaan rasvanakaan, koska en usko, että tämmöisessä rasvassa on jotakin tosi hyviä ainesosia iholle. Niin sitten, jos ei se ole hyvä rasva ja sitten se ei peitäkään mitään, niin mulle tämä on ihan turha tuote. Eli en tykännyt tästä. Sitten ihan oikea meikkivoide, mistä mä en tykännyt, on, tää on tosi ärsyttävä tuote, tai tosi ärsyttävä, että mä en tykännyt tästä tuotteesta, mutta siis Wet n Wildin Photo Focus Foundation. Mulla oli tästä tuotteesta niin isot odotukset, siis mä oon halunnut kokeilla kauan aikaa, mä oon kuullut tästä niin paljon positiivista. Siis mulla ärsyttää, että tää ei toimi mun iholle, mulla ärsyttää se tosi paljon. En oo käyttänyt tätä kauhean monta kertaa, ja mä voin kertoa sen syyn. Tää tuoksuu ihan kauhealle. Siis tää tuoksuu aivan maalille. Siis ihan seinämaalille. Ja tytä laittaa näin. Niin et sä voi mitään muuta kuin haistaa sen hirveän tuoksun sun kasvoilla. Oh. Ihan vaan se jo on mulle semmonen tarpeeksi hyvä syy siihen, että mä en tykkää tuotteesta, jos... Siis sillä saa olla huono tuoksu. Joo, mä voin vähän huonon tuoksen tai tuoksun ylitte päästä, mutta maali on mun mielestä semmonen, minkä ylitte mä en oikeasti pääse. Ja sitten jotenkin tää koostumuskin, niin en tiedä, siis jotenkin tää ei vaan yhtään toimi mun iholla. Tää ihan kivasti tasoittaa ihoa, niin kuin näyttää mun mielestä ihan hyvältä, kun kattoo. Mut jotenkin tää on samalla lailla vesimäinen ja sitten myös puuterinen. Tässä on nyt yksi kerros tätä meikkivoidetta, jos ei ota huomioon tätä sävyeroa, niin joo, mun iho näyttää tasaiselta, mutta sitten myös se näyttää vähän puuteriselta. Siinä näkyy selvästi semmoista kuivaa kohtaa niissä alueilla, missä mulla on kuivaa kohtaa. Siis en tiedä, tää näyttää, mä näytän kuolleella, siis ei vaan sen takia, että mulla on näin valkoiset kasvot, vaan ihan tää meikkivoiteenkin lopputulos on semmoinen, että saa mun ihon näyttää elottomalta. Se ei näytä semmoiselta hyvältä satiinimatalta, että olisi tullut tosi hyvä peittävyys ja satiinimatta lopputulos, niin se ei näytä yhtään siltä, mutta se ei näytä myöskään yhtään kuulalta. Tää vaan näyttää ihan elottomalta nämä mun kasvot. Ja mulla ärsyttää eniten se, kun mulla oli niin paljon odotuksia tästä tuotteesta ja ne on ihan täysin, tai mä oon ihan täysin pettynyt tähän. Uskon, että tää toimii varmasti tosi monelle tyypille, varsinkin kuin normaalille iholle, mutta mun iholle, kun mulla on niin paljon ongelmia tai kuivuutta, finniarpia, isoja ihoaukkosia, niin tää ei toimi. Mulla on myös yksi peitevoide, mistä mä en tykännyt viime vuonna. Ja mulla vähän pelottaa, että onkohan se liian tummansävyinen tähän meikkivoiteeseen. Mutta se peitevoide on siis Pekan Aqua Luminous Perfecting Concealer. Ja mä en tää kokeillutkaan ehkä kuin pari kertaa. Sen takia, kun mun mielestä tää ei oo hyvä peitevoide. Oho, tää on tummempi. Tää on vaalean sävy, mitä sitä peitevoidetta on. Ja jos katsoo, niin... Ei tää oo kyllä yhtään vaalea sävy. Tää peitevoide on mun mielestä tosi outo sen takia, kun okei, joo, tää on aika tumma sävyltään. Sitten tää on myös sellainen keltainen tai oranssin sävyinen. Mutta ei tää peitä oikeasti mitään. Tää ainakin tosi vähän peittää. Siis voi olla hyvällä tavallakin kuulas peitevoide, vaikka niinku se Kylien peitevoide on. Mutta tää tuntuu, että tää... ei tee mitään kasvoille.
En tiedä, mä ootin tältä enemmän, kun tää on kuitenkin Pekan, mikä on aika kallis brändi, niin sen tuote. Ja ei tää mun mielestä ollut tän hinnan arvoinen, mutta en tykännyt siis tosta tuotteesta. Sitten mä voisin puuteroida kasvot ja mä käytän Skin Foodin Loose Powderia, tai joku Buckwheat Powder. Ja mä vihaan tätä tän tuoksun takia, yksi asia. Siis tää tuoksuu ihan jollekin hajuvedelle, siis aivan kauhea tää tuoksu. Sen lisäksi tää sävy, niin vaikka tää on irtopuutari, niin mun mielestä tää on sävyltään vähän peikeä. Oh. Onneksi tää hajuvesi tuoksu vähän peittää sitä maalin tuoksua, mikä mulla oli kasvoilla. Outoja positiivisia juttuja. Tää jättää mun kasvot vähän liian puuterisen näköisiksi. Vähän, mä tiedä, siis ei vaan kivan näköisiksi. Tää ei oo semmonen kevyt, mun mielestä kuivalle iholle sopiva puuteri. Että ehkä jos se olisi öljyisempi, rasvasempi iho, niin ehkä tää sitten voisi toimia. Mut mun iholla tää jää näkyville ja näyttääkin vähän puuteriselta. Jos mun kasvoja kattoo tälleen kaukaa, niin mun mielestä tää näyttää ihan okolta. Elikkä tää on tämmönen aika peittävä lopputulos, näyttää aika matalta, mut ei oo pahan näköinen ollenkaan. Mut sitten jos kattoo läheltä, niin oikeasti huomaa sen, että kuinka nuo tuotteet on jäänyt kiinni kaikkiin mun kuiviin kohtiin. Siis kaikkiin, missä mulla on tekstuuria, uurteita, kuivia alueita, hilseilyä, siis ihan mitä tahansa mulla on kasvoilla, niin ne on jäänyt kiinni niihin. Ja sitten tuntuu, että ne on tehnyt sitä kerroksia, että eka primeri, sitten meikkivaide ja nyt vielä puuteri. Ja se näyttää oikeasti semmoista klönttiseltä, tekstuuriselta tää mun iho, elikkä en tykkää näistä tuotteista. Onko tää pahin meikki, mitä mä oon koskaan tehnyt, tai pohja, mitä mä oon koskaan tehnyt? Ei oo, oon tehnyt paljon kauheampia, mutta en tykkää tästä. En tykkää tästä lopputuloksestakaan, mikä mulla on kasvoilla. Mun mielestä tää on tosi elottoman näköinen, eikä hyvällä tavalla. Voiko se olla hyvällä tavalla? No joo, mutta siis en tykkää tästä pohjustuksesta. Sitten mulla on kaksi aurinkopuuteri bronzer-tuotetta, mistä mä en tykännyt viime vuonna. Ekana on tää Katrisen Malaga Rice Cream to Powder Bronzer. Ja mun mielestä tässä on tosi huono koostumus. Siis tän pitäisi muuttua voidemaisesta puuterimaiseksi. Tätä on tosi hankala ensinnäkin saada tästä. Mun mielestä tää on nyt jo vähän kuivunut. Ja sitten kun tää laittaa, niin ei mun mielestä tästä tuu mitään. Siis näkyisin ehkä tosi pieni sävy, mutta en mä jaksa. Siis musta tuntuu, että tässä pitää ihan hullu näin, ja sitten tehdä näin, ja yrittää kuvitella, että ehkä siihen jotain tuli. Kyllä ehkä nyt näyttää ihan okolta, kohtalaisen näköinen, ihan hyvä loppusävy tai pohjasävy on tämmönen kylmänsävyinen. Mutta siis tähän koostumus on niin kuiva. Ja tää on ehkä 3 kuukautta vanha. Et mä oon avannut tän 3 kuukautta sitten. Ja tää on nyt jo niin kuiva, että on tosi mahdoton käyttää. Elikkä ei mun mielestä tää oli jotenkin tosi floppi tää tuote. Sitten toinen bronzer, mistä mä en tykännyt, ja tää mua ärsyttää vielä enemmän. Tää on ehkä enemmän semmonen pettymystuote. Elikkä siis Benefitin Hoola Light bronzer. Eka syy, miksi mä en tästä tykkää, on tän haju. Mä en tykkää nykyään Benefitin puuterituotteiden tuoksusta. Sitten toinen syy, miksi mä en tästä tykkää. Mun mielestä tää sävy on tosi outo. Vaikka joo, tän pitäisi olla vaaleansävyinen, mikä on tosi tosi kivaa. Mutta tää näyttää mun mielestä aika oranssin keltaiselta. En tiedä kuinka se erottuu. Mutta vaikka mulla on aika lämpimän sävyinen iho, niin mun mielestä siltikin tää on tosi outo tää sävy. Ja jos mulla olisi niinku tähän kaulan sävyinen meikkivoide, niin mä veikkaan, että tää ei erottuisi mun iholta paljon ollenkaan. Et silloin kun mä oon ihan mun ruskeimmillani kesällä, syksyllä, niin ei tää erotu multa. Ja mulla on aika vahvan sävyinen iho ja tää ei erotu. Niin en mä tajua sitä. Ehkä jos on tosi vaaleansävyinen iho tai sitten, tai vaaleansävyinen ja lämpimänsävyinen iho, niin silloin tää voisi toimia. Mutta en mä itse pysty käyttämään tätä milloinkaan muulloinko vaan talvella. Ja silloinkin mun mielestä tää näyttää liian lämpimänsävyiseltä
aurinkopuutarilta. En tiedä, ei tää mun mielestä huono tuote oo, mut mä vaan petyin tähän aika paljon. Siis ootin tältä niin paljon enemmän. Ootin, että tää on aika samalla niin kuin Benefitin huula, mutta ei tää oo tai täyttänyt tämän mun odotuksia. Ja tää tuoksuu vielä tosi vahvalle, elikkä en oo tykännyt tästä. Ja tää oli ehkä mun viime vuoden isoin pettymys. Sitten poskipuna, mistä mä en tykännyt viime vuonna, on nää Essensen Mosaic Plusit. Tosi outoa, koska yleensä mä tykkään Essensen poskipunista, mut mun mielestä näissä oli tosi puuterinen, ei-pigmenttinen koostumus. Mä voin käyttää tätä sävyä 10 Miss Floral Coral. Ja mä otan tää aika paljon tähän siveltimeen. Siis kyllä se näkyy jotenkin. Varsinkin, sitä ottaa näin paljon. Jotenkin näiden koostumus on hankala häivyttää. Nämä on puuterisia. Nämä saa pigmenttiseksi, jos näitä laittaa paljon, mutta silloin nämä ei just blendaudu kauhean hyvin. Elikkä en mä tiedä, mä ootin, että nämä samanlaisia koostumukseltaan kuin ne Essensen Satin Touch Plusit, mutta ei nämä mun mielestä oo. Ja mun mielestä myös ne matta poskipunat Essenseltä on parempia kuin nämä. Näistä oli ehkä joku 4 eri sävyä ja mä en tykännyt mistään niistä sävyistä. Tää oli ehkä yksi parhaimmista niistä sävyistä, mutta mun mielestä tääkin näyttää. En mä tiedä, siis tää ei vaan näytä mun mielestä hyvältä. Mulla ei oo varsinaista highlighter-inhokkia sen takia, kun mä yleensä aina tykkään kaikista highlightereista, mitä mä kokeilen. Mutta mä käytän highlighterina tämmöstä Kevin Kwanin The Neo Setting Powder. Ja tän pitäisi siis olla kiinnityspuuteri, mutta tää ei oo mun mielestä ollenkaan puuteri, koska no, tässä on mukaan tämmönen mattapää ja shimmerpää. Ja vaikka tästä mattapäästäkin ottaa tätä tuotetta, niin mun mielestä tää on tosi kuulas, tää lopputulos. Siis ei se mun mielestä ole niin kuin hyvä kiinnityspuuteri, mutta tää toimii highlighterina. En sano, että tää näyttäisi hyvältä highlighterina, mutta tää pystyy käyttämään. Kun katsoo näin, tää on aika vaaleansävyinen. Eikä tässä suoranaisesti oo mitään glitteriä tai semmoista hehkua. Mutta ei tää mun mielestä ole yhtään semmonen tuote, että tää pystyisi laittamaan puuteriksi. No mä voin nyt kuitenkin kokeilla. Mä otan tähän silmien alapuolelle. Aha! Siis mulle tulee tommonen valkoinen hehkua alue tuonne. Siis tää on mun mielestä tyhmin inhokkituote, mitä mulla oli viime vuodelta. Tää on niin kallis. Tää ei oo huonolaatuinen. Siis tää on oikeasti ihan hyvä tuote, mutta mulla ei oo mitään, mihin mä voin tätä käyttää. Mä en voi käyttää tätä meikin kiinnittämiseen, koska tää on liian kuulas. Tässä on semmonen outo, vähän holograafinen korallin sävy. Mä en voi käyttää tätä highlighterina, koska tää ei tuo hirveästi korostusta. Vaikka nyt kun mä kerrostin sen, niin kyllä tää on niin kuin mulle riittävä, mutta ei tää ole varsinainen highlighterkaan. Ja tää on myös aika puuterinen koostumukseltaan, koska tää on kiinnityspuuteri. Ja jotenkin tää on niin ristiriitainen tuote. Ja mä oikeasti kadun aika paljon, että mä ostin tän. Vaikka mä ostin tän alennuksesta, niin siltikin mä kadun, että mä ostin tän. Koska tätä on niin paljon, enkä mä usko, että mä tuun käyttämään tätä ehkä kuin maks kerran vuodessa. Vaikka mä yritän varmasti käyttää tätä enemmän kuin tää ansaitsis sen takia, kun tää on tämmönen high-end kallis tuote, niin siltikin mun mielestä tää oli ihan, tai tässä meni ihan kaikki rahat hukkaan, en tykännyt tästä ollenkaan. Sitten mulla on 3 luomiväripaletti-inhokkia viime vuodelta, ja oikeastaan 2 niistä ehkä enemmän semmoisia pettymyspaletteja, ja sitten 1 on semmoinen varsinainen inhokkipaletti. Ja mä voisin aloittaa sitä inhokkipaletista, elikkä se on Miss Beauty Londonin Eyeshadow Quad. Ja mun mielestä tässä oli tosi surkea koostumus, elikkä nää oli tosi puuterisia, nää oli tosi semmosia, niin nää varisi tosi paljon, nää ei ollut kauhean pigmenttisiä, nää ei toiminut kauhean hyvin siveltintä käyttäen, elikkä en tykännyt näistä ollenkaan, ihan mun mielestä nää oli tosi huonoja. Sitten semmonen pettymysluomiväripaletti on Wet n Wildin Color Icon Eyeshadow Quad.
niitä aikaisempia Aisolo-trioja on kehuttu aika paljon, mutta mä en tiedä, onko ne muuttanut sitä koostumusta, koska mun mielestä nämä ei ole ehkä ihan niin pigmenttisiä, voimaisia, semmosia. Nämä on vähän puuterisempia, eli mä en tykännyt siitä. Sitten tähän seuraavaan palettiin mä pettyin vielä enemmän, eli tää on Zoevan Offline-paletti. Ja tässä on ylhäällä tämmösiä aika värikkäitä sävyjä, ja sitten alapuolella tämmösiä aika neutraaleja sävyjä, missä on ehkä vähän tummuus vaihtelee, mutta mun mielestä muuten nämä on aika samanlaisia. Ja en mä tiedä, mä en tykännyt näistä sävyistä, mutta nämä on vähän erilaista, mitä mulla yleensä on. Mutta enemmän mä petyin tähän koostumukseen. Eli nämä oli tosi kuivia. Nämä ei ollut yhtään semmosia... Okei, vaikka nämä häivyttyivät hyvin, niin ne oli tosi kuivia. Ne oli tosi outoja ja kovia koostumukseltaan. Voi olla, että tämä oli ainut huono paletti, koska mä oon kuullut niin paljon positiivista Zoevasta. Niin ehkä tämä on vaan semmonen yksi huono paletti, mutta en tykännyt tästä. Mä ajattelin, että mä voisin ekana aloittaa käyttämään tätä palettia, koska tässä on ehkä enemmän vaihtoehtoja, mitä voi käyttää. Mä käytän eka tuommoista aika vaaleita kylmän sävyistä nudea sävyä tänne. Ja katsoo, niin en mä tiedä. Ei tää hirveän pigmenttinen edes oo. Tätä on, ei tää, mutta ei oo mun mielestä hyvä sävy. Tää on liian harmaan sävyinen. Tää vaan näyttää sotkulta mun luomella. No. Otan sitten tästä Wet n Wildin paletista tota kuparista shimmer-sävyä ja laitan sitä tänne ulkonurkkaan. Niin, ja tästä huomaa, että tää on vähän pigmenttisempää kuin tuo äskönen. Mutta ei tää mun mielestä ole mikään superhyvä shimmer-sävy. Ei tässä niinku näy mun mielestä tarpeeksi semmoista shimmeriä. Vähän semmonen blah-sävy, ei huono, mutta ei ole mun mielestä hirveän hyvääkään. Sitten mä otan tästä Miss Beauty Londonin paletista tota mattaruskeeta ja laitan sitä tänne ihan ulkonurkkaan. Tosi vähän vaan tonne ripsirajaan. Tää on tosi puuterinen. Niinku tää on näin tummaa ja siltikin tää ei näytä läheskään niin tummalta kuin tää levittää. Nyt mä heti muistan, miksi mä vihasin näitä lumivärejä. Oh god. Mä siirryn vielä sitten tähän Zoevan Offline-palettiin ja otan tota keskimmäistä shimmer-sävyä. Ja laitan sitä tänne liikkuvalle luomelle. Siis ei tääkään vaan jotenkin oo pigmenttinen. On tämähän kaikista pigmenttinen näihin lumivärejä, mitä mä oon käyttänyt, mutta siltikin tää tuntuu tosi kuivalta ja kovalta. Mä laitan sitten vielä tästä Wet n Wildin paletista tota vihreätä shimmer-sävyä niin tonne alaluomille. Siis mun mielestä tää mun luomiväriluukki näyttää tosi jotenkin jauhoselta. Et vaikka on ihan tämmösiä tummiakin sävyjä, niin näyttää niin puuteriselta, eikä edes kauhean pigmenttiseltä. Elikkä ehkä noissa luomiväripaleteissa oli sama ongelma. Ne oli kaikki jauhosia ja puuterisia. Sitten mun viime vuoden inhokki ripsiväri on Doucen Max Lash Volumizer maskara. Ja mä vihaan tätä tämän harjaspään takia. Tää on aivan naurettava. Tää on niin iso, paksu harjaspää, että ei tätä saa silmän alle. Ei tätä pysty käyttämään kunnolla. Ei tätä saa ripsi tyveenkään. Eikä tää sen lisäksi mun mielestä tee mitään mun ripsille. Ne on vaan ihan suorat ja ei, en tykkää. Siis ei tää näytä pahalta, jos vertaa näitä silmiä, niin kyllä tässä on selvästi pidemmät ripset, mutta tää on niinku ihan ehkä keskiarvon alapuolella tää ripsiväri. Mun mielestä Essence ripsivärit on parempia. Mulla ei ollut mitään inhokki kulmatuotetta, niin mä tein nopsaa kulmat kameran ulkopuolella ja käytin tätä Colourpopin Brow Boss kulmakynää. Mä menin ihan unohtaa, että mulla on yksi vielä silmä inhokki tuote, eli tämmönen Bang Beautyn Chocolate Gel Eyeliner. Se on aika hankala kyllä levittää nyt, kun mulla on jo ripsiväri, mutta mä aion kuitenkin kokeilla, koska mä vihaan tätä. Tuntuu tyhmältä sanoa noin. Mutta siis tää koostumus on tosi kuiva, vaikka tää on ihan vasta avattu. Ja tää ei edes oo kauhean pigmenttinen. Ja tää vähän tälleen varisee pois. Jos tällä yrittää rajata, se varisee nyt mun poskille.
Ei, no mä yritän rajata tällä mun alaluomea. Oh, mulla menee oikeasti hermot, koska mä otan tää tosi paljon tähän siveltimelle. Ihan näin. Sitten alan täältä rajaamaan. Eikä tätä näy mun mielestä paljon ollenkaan. Ehkä tulee ihan vähän semmoista ruskeata sävyä. Mutta ei mitään muuta. Ja tää vissiin varisee jotenkin muutenkin, koska mulla alkaa vähän sattua silmiin. Tuntuu, että se meni jonnekin tuonne silmämunaan asti se rajausaine, koska nyt mulla kutittaa silmiäkin. Siis tää oli mun mielestä ehkä yksi, tai ehkä yksi surkeimmista tuotteista, mitä mä käytin viime vuonna. En tykännyt tästä ollenkaan. Sitten olisi huulimeikin aika. Mulla on pari huulituote inhokkia, eli ekana on Nyxin Lingerie huulipuna tai nestemäinen huulipuna. En tykkää tästä koostumuksesta, mun mielestä tää on liian kuiva ja tarttuu mun huulten uurteisiin. Sitten on nämä Essensen Vibrant Shock ja Metal Shock huuli. Ei näissä ole nestemäisiä huulipunia, mutta huulivoiteita. Eli mun mielestä nämäkään ei ollut hyviä. Ja sitten on Pixiin tämmönen huulia turvottava huulikiilto. Mä ajattelin, että mä voisin eka laittaa tätä Essensen Vibrant Shock Lip Paintia vähän niin kuin kosteuttaa mun huulia. Tää on tosi nestemäistä. Tää sävy ei ole mun mielestä paha. Tää on oikeesti ihan kiva. Mutta tää koostumus on niin outo. Siis tää on ihan nestemäistä. Mutta ainakin nyt mun huulet tuntuu vähän kosteutetummilta. Niin mä ajattelin nyt laittaa tää Nyxin lip lingerie tähän päälle. Tää levityspää on huono. Tänne tikkumainen. Tää sävy on kans kiva. Mutta tää heti alkaa tarttua mun uurteisiin. Mä kyllä tykkään noiden kahden yhdistelmästä. Tuo sävy on jotenkin ihan täydellinen, kun laittaa vähän tummempaa essenseä ja sitten Nyxin vaaleampaa ja vähän vaaleanpunaisempaa, niin tuli tosi kiva. Ja sitten ehkä kun noita kahta kerrosti, niin ne molemmat on vähän parempia. Eli ehkä että mä en tykkään noista erikseen, mutta ehkä mä tykkäänkin niistä yhdessä. Nyt mä otan vähän aikaa, että tää kuivuisi ja laitan sitten Pixiin huulikiiltoa. Ainakin tähän keskelle. Tää on kans tämmönen aika nude-sävy. Ja mä en tykkää tästä tän levityspäästä, tää on aika samanlainen kuin tuo Nyxin levityspää. Mutta pahinta tässä on tää tän haju tai maku. Tää on tosi epämiellyttävä. Varmaan se, että kun tän pitäisi turvottaa huulia, niin se on jotenkin semmonen tosi mentolinen tai ksylitolimainen tai en tiedä, joku semmonen. Tää on tosi epämukavaa. Ja sitten vaikka se turvottaa ehkä vähän huulia, niin se enemmän tekee huulin semmonen tosi epämiellyttävän tunteen tai olo. Mulla on koko ajan vähän semmonen olo mun huulilla, semmonen tekis mieli vaan pyyhkiä nää kaikki pois huulilta. Eli en tykkää mistään noista. No kaksi Essence ja Nyxin tuotteet oli ihan ok yhdistettynä, koska silloin tuo toinen ei tarttunut niin paljon, tuo toinen oli vähän pigmenttisempää ja pysyvämpää, mutta en mä siltikään tykkää niistä. Siltikin pohjimmiltaan ne on vaan outoja tuotteita, eikä toimi mulle. Ja sitten tää huulikiilto, niin tosi epämiellyttävä. En tykkää yhtään. Sitten ihan vielä viimeiseksi loppuun, niin mä käytän kahta meikin kiintosuihketta. Ja nää oli mun viime vuoden ehdottomia inhokkituotteita. Mä en vihasi näitä kumpaakin suihketta. Eli mä käytän ekana tätä Essensen Glow to Go-suihketta. Ja varoitan, nyt mä suihkin kaikkialle vaan pelkkää glitteriä, mutta ei voi minkään. Apua! Samaan aikaan myös tää kiilto on mennyt hampaisiin. Mä sain onneksi vähän pienennettyä noita holograafisia klimppejä mun kasvoilta, mutta silti mä huomaan, että mulla on semmosia pieniä holograafisia täpliä mun kasvot täynnä, eli sen takia mä vihaan Glow to Go suihketa. Siis tää ei, tässä on niin huono suihke pää, siis se suihkuttaa vaan pelkkiä pisaroita, ja sitten ne pisarat niin jää semmosiksi täpliksi kasvoille, eli vihaan suihketta.
Sitten toinen suihke, mitä mä vihaan, on Miss Beauty Londonin yllätys Ultimate Fixing Spray. Ja tää tuoksuu aivan alkoholille, siis ihan alkoholille. Mä en edes halua sitä laittaa kasvoille, mutta laitetaan nyt kuitenkin. Siis aivan kauhea, tää ei edes tuoksu alkoholille, tää tuoksuu jollekin tosi pahalle kemikaalille, tosi öklölle. Tässä oli ihan hyvä kohtalainen tää suihke. En ole koskaan kokeillut, että pidentääkö tää hirveästi meikin kestoa, mutta ihan vaan tää hirveä tuoksu ja se, että tää sisältää alkoholia, niin on mulle semmonen no-no juttu, eli en siedä tota ollenkaan. Mut siis joo, tämmösen meikin mä sain aikaan käyttää noita mun kaikkia viime vuoden inhokkituotteita. Ja jos mä mietin alussa, että muuttuuko mun mielipide jostain tuotteesta, niin ei hirveästi muuttunut. Kyllä mä vieläkin ajattelen aika samoin näistä kaikista tuotteista. Että ehkä mä vieläkin vähän harkitte ja harmittelen tätä Catrice'n primeria, että miksi mä en siitä tykkää ja miksi se toimi mun kasvoille, samoin kuin tää meikkivoide, tää Wet n Wildin meikkivoide, koska se näyttää ihan hyvältä täällä mun poskilla, mutta sitten tää mun T-alue näyttää ihan kauhealta. Niin ne oli ehkä enemmän semmosia, mitä mä vielä vähän harkitten, että jätänkö mä ne mun meikkivalikoimaan, koska kaikki muut näistä, ainakin suurimman osan mä tuun varmaan luovuttaa jollekin toiselle tai heittää roskiin, koska en halua käyttää niitä uudelleen. Toivottavasti tästä videosta oli ehkä jollekin jotain hyötyä, tai jos ei mitään muuta, niin tää oli sentään hauska katsoa. Jos tykkäsit tästä videosta, laita ihmeessä peukku ylöspäin. Aina pystyy jättämään myös kysymyksiä tai kommentteja sinne kommenttikenttään. Ja ei mulla muuta, nähdään seuraavalla videolla. Moikka! Siis oikeasti, mulla on niitä holograafisia pisteitä tässä paijallakin. Ei sitä varmaan näy. Tossa. Tyhmin aihe ikinä, siis oikeesti tyhmin. Ihan ovat näitä tosi keltaisella.